Kyllä. Olit samaan aikaan nykyisen Leijonien päävalmentajan Lauri Märjämäen kanssa nuorten maajoukkueessa alle 20-vuotiaissa ja tunnet miehen hyvin, niin miten tällä hetkellä seuraat tätä keskustelua, mitä hänen ympärillään käy? No niin, johan se tietenkin kaverin puolesta valitettavaa, että se pääsee karkaan sillä vähän käsistä se juttu, niin että ei se tota noin, niin kivaa katsella ja kuunnella, niin kuin, että, mutta se on tätä päivää, se on elämää, että sen kanssa pitää elää ja vaatii jo sen verran kokenut, vaikka nuori mies, niin on silti kokenut valmentaja, niin kyllä se osaa sen käsitellä, niin kuin, keskittyä siihen olennaiseen. Miten itse asiassa päävalmentaja käsittelee tämmöiset tilanteet, kun aina kun hän avaa tämänä päivänä internetin, kuten sanoit, nämä asiat saa ihan erilaiset mittasuhteet. Kun sä avaat Twitterin, Facebookin, niin sieltä alkaa niin kuin, tulee aikamoista niin kuin, kamaa suoraan siihen eteen. Ja ei ole tilannetta, että hän itse huomaisi sitä, mitä hänestä kirjoitetaan, niin miten hän pystyy laittamaan kaikki sivuun ja keskittyä olennaiseen, eli tulevaan tärkeäseen kamppailuun? No, toivottavasti Late ei ole niin nuori enää, että se avaa niitä Twittereitä. Niin, että nyt on kyllä, en usko, että nyt, ei nyt tarvitse kyllä ampareissa pyöriä, että parempi on kun vaan keskittynyt siihen hommaan. Että kävisi vaikka kaljalla sitten välillä, niin keskittyisi siihen ja miettisi siellä asioita.